Ina Finland Oy tuottaa monikanavaisia asiakaspalvelutoimintoja yrityksille ja yhteisölle. Voidaan myös puhua perinteisemmin contact center ja call center toiminnasta. Meidät on perustettu vuonna 1989 ja olemme kasvaneet Suomessa merkittäväksi toimijaksi contact center, call center toimialalla. Ihan alkujaan lähdimme etsimään järjestelmää, jolla oli muutama merkittävä päätavoite. Eli on luotettava järjestelmä, on helppo, tehokas käytettävyydeltään ja sen lisäksi pystyy vastaamaan niihin haasteisiin, mitä asiakaskauden muuttuminen tuo tullessaan, eli käytännössä entistä paremman asiakaskokemuksen. Perinteinen contact center-toimiala on kovan murroksen edessä. Enää ei riitä, että vain palvelua tuotetaan, vaan asiakkaan asiakaskokemus on yksi merkittävin osa-alue. Ja sen lisäksi palveluvalikoima, kanavavalinnat, niitä ei saa rajoittaa, vaan ne pitää tarjota asiakkaan halujen ja tarpeen mukaisesti. Provad valittiin meille yhteistyökumppaniksi järjestelmän toimittajana, koska ensinnäkin he täyttivät ne kaikki kriteerit, mitä me oltiin määritelty. Provadin tahtotila, ajatus ja koko oikeastaan se näkemys muuttuvan asiakasaikakauden haasteista ja toisaalta myös mahdollisuuksista osui meidän kanssa erinomaisen hyvin yhteen. Kaikki kanavat pitää pystyä sitomaan yhteen ilman, että siitä tulee siilottumista eri kanavien väliin. Pitää pystyä tunnistamaan asiakkaan historia ja asiakas eri kanavista riippumatta. Kaikki puhelut, chatit, somet, sähköpostit, kaikki pystytään hoitamaan sen yhden ja saman järjestelmän kautta. Ja siinä me päästään hyödyntämään myös sitä asiakashistoriaa, mitä se järjestelmä tukee. Ja meidän mielestä se vaikuttaa pelkästään positiivisesti siihen kokonaisvaltaiseen asiakaskokemukseen. ICC on muuttanut mun työnkuvaa aika paljon. Se on helpottanut sitä ja tehnyt siitä paljon vaivattomampaa. Esimerkiksi palvelutasomäärittelyjä ollaan saatu pääosin automatisoitua sinne järjestelmään, niin se helpottaa meidän asiakaspalvelijoiden työn ohjausta ja me pystytään sitä kautta keskittymään nimenomaan siihen asiakaspalvelun laadun tarkkailuun. Meidän tiimi on ottanut ICC tosi hyvin vastaan. Ne on innoissaan, ne tykkää siitä, että se on selkeä, se on looginen ja se on äärettömän helppoa maksua. Provadin kanssa yhteistyö on ollut helppoa ja mun mielestä vaivatonta. Ina Finlandin visio on olla Suomen halutuin asiantuntijapalvelukeskus tarjoten erinomaista asiakaskokemusta. Ajattelemme, että aivan omin voimin me ei tähän päästä ja tästä syystä erityisesti Provadin tuottama teknologia pohjalle on meille merkittävä. Suosittelisin ehdottomasti Provadia kaikille niille, jotka kokee, että haluavat parantaa asiakaspalvelua ja erityisesti teknologiaratkaisuiden kautta. Sen lisäksi Provadilta saa teknologiaratkaisun ja parhaat käytännöt ja erinomaisen avun prosessien kehittämiseen.